are going to have to be very careful about indeed. David Coulthard into the pits then, and the Williams team going to work to try and repair any damage that's been done to it. But incredibly, Michael Schumacher now about to start this race from the front. No pole sitter. Coulthard sits in the pits, and Damon Hill now effectively is third on the grid. We await the lights to come on. There is the red light. Watch the grid closely. Is everyone going to get away safely? Good start from Schumacher, but a fairly even start. And Gerhard Berger trying to draw alongside, but watch out for Jean Alesi on the left. And 3 cars abreast as they come down in, and Michael Schumacher, Berger and Alesi chop each other up, but it appears that everybody so far has got round cleanly. Good start from Irvine behind Mika Häkkinen, but Michael Schumacher capitalising on the disaster for David Coulthard on that parade lap. Michael Schumacher leads 2 Ferraris. Johnny Herbert went up, he got ahead of Damon Hill. Great start from Johnny Herbert. Mika Häkkinen, the 2 Jordans, and the rest filed through. You know, an amazing start from Johnny Herbert indeed, because he was well down the order, down in 8th position on the grid, and he's now finds himself in 4th place. So, well, we'll have to wait and see whether any penalties come through. They don't normally come through to us for a few laps, but keep an eye out for a possible 10-second stop and go. If he didn't get a stop and go, then that was a superb getaway from Johnny Herbert. It's Michael Schumacher leading, Jean Alesi in 2nd place, Gerhard Berger in 2nd place, then Jean Alesi in 3rd, Johnny Herbert in 4th, and Damon Hill in 5th. Just look at the exit of the Ascari chicane. anybody who gets too wide will still... Oh, somebody's spun. Cars spinning out of the Ascari chicane. 3 cars have spun. We've got a disaster out at there, we see, and Montermini, one of a number of cars. What I anticipated happening was something. There is problems for, that is Massimiliano Pappas. Bouillon in the Sauber. We are going to see a red flag because those cars will not be able to be cleared at the end of this first lap. We expect to see a red flag out as the lead cars file around, and Gerhard Berger has got past Michael Schumacher into that first chicane. But we have to wait and see. Will there be? Yes, there are cars all over the track. There must be a red flag because it is imp. There we have it. Well, I'm sorry to say I knew something might happen, but it was so obvious. Even those cars that followed David Coulthard, they ought to have had the common sense, the wit to know there was going to be gravel on the track, and they all came around as if it wasn't there. Of course, it was the cars at the back of the field. The ones in the midfield maybe did back off, but, you know, compound tires, they're not going to be up to race temperature. Gravel on the track compounds the situation. Let's see the beginning. Who was the first spinner? It looks like it was one of the 2 Tyrrells. Then we have the Pacific. Massimiliano Pappas. There's Bouillon going to connect one of the 2 Forte Corsa Fords. And the track is blocked out at the Ascari curve. Now, this may well be a bonus for David Coulthard, who will be sitting in the pits. Look at Montermini, absolutely... Well, it's not Montermini, whoever it is Montermini. He's just screaming at the marshal. His helmet is on the side of the car. Well, normally we have problems into the first chicane here at Monza. This time the problem has come at the 3rd chicane, and the reason for it is because David Coulthard on the pace lap spun off through gravel dust onto the track. Everybody who was following Coulthard ought to have realised the problem, but did they? Well, the answer is no. Incredible start then to this Italian Grand Prix, and as you say, John, the main thing that to think about in many ways here is how much this is going to help David Coulthard. He may well be able to take up his pole position, and wouldn't that be ironic? These cars probably spinning because of him going off in the first place on the warm-up lap, and then as a result of them going off, he may well have the chance to retake his pole. 4 cars, a Forte Corsa, a Sauber, a Footwork Hart, and the Pacific Ford. And it's going to take a minute or 2 to get all 4 cars craned back to the pits to get the track cleared and to get this race back underway. Well, Andrea Montermini still remonstrating there as to try and get the car back. Let's see if we can see again what happened in the background. Well, I think that car, the Tyrrell, is the first one we see getting into trouble. Then you see the Footwork Hart also, and then those following behind, to some extent blinded, but really
you know, you use your peripheral vision. You have to watch about all that is going on around you. Then mayhem at the back of the field, and to some extent, if you like, the flash fire, in fact, coming from the back of the footwork cart, and that's probably simply more an oil line that has been disconnected. It is not a serious fire, and that will quickly, as it did there, burn itself away. And there the scene. Of course, Montermini, I think, was wanting to get the marshals to get his car back in the track. The car of Max Papis, by the looks of things, Andrea Montermini and Pedro Diniz. But it looks as though we are about ready to get this race underway once again. David Coulthard now back in his pole position after the incident earlier. And the lights change to green. And is it going to be a good start from Coulthard? Look at Gerhard Berger really smoking those rear tyres, and watch Damon Hill as they try and go 3 abreast for second place. Well, Coulthard's got the lead, but Berger, oh, another incident coming down into the first chicane. Berger, a massive lock-up. He and Schumacher battling for second place, and wisely Schumacher gave ground because Berger locked up the left front massively. But David Coulthard has stolen the advantage of pole position and already opened up almost a second of an advantage as the cars go through Evergrande for the first time. Berger very, very bullish indeed. He lit the rear tyres up at the start. He got up alongside Michael Schumacher. He went eyeball to eyeball, and look at again the battle. Gerhard Berger, in my mind, clearly has a lot less fuel on board, because David Coulthard ought not to allow that gap he got at the initial start to be closed down so quickly. But also remember, Coulthard is being circumspect. He does not want to repeat what he did on his parade lap at the start of the first Grand Prix. So Gerhard Berger fully aware of that, and watch Berger on the exit of the Ascari chicane. I promise you he's going to have a shot down the inside into Parabolica, because his car is lighter and he's probably got more straight line speed. And he wants to take advantage of Coulthard not being at his most confident after that incident. They're coming up to Parabolica now. Perhaps he's just going to wait here and try and slipstream past Schumacher. He'll pass Coulthard exactly as he did past Schumacher on the first start. So let's see as they come across the start-finish line to complete the first lap. It's David Coulthard leading from Gerhard Berger. Berger trying to close up in the slipstream, but is he going to be close enough? As they come down towards the first chicane, moves to the outside. It's going to be difficult to get through there. Coulthard's able to defend and remains in the lead. It's Coulthard from Berger, from Schumacher. And Jean Alesi's got Johnny Herbert breathing all over the back of the Ferrari, as he had a little sniff as he came out of Parabolica, but the straight line speed of the Ferrari kept it ahead of the second Benetton Renault. So David Coulthard managing to fend off Gerhard Berger so far, but Michael Schumacher now is also on the scene, and Damon Hill almost got into trouble under braking there. Damon Hill had to get on the brakes very heavily because the 3 cars ahead of him were slowing down a lot quicker than Damon Hill was. He pressed hard. You could see the back of the car sliding out, but most importantly for Damon Hill is he's keeping in contact with this lead group of cars. He's just going to sit and watch and wait what happens. We've got 53 laps on the 52nd lap of 53, and a long, long way to go as we look back to see where that problem was. As Coulthard up to the second time into this Ascari chicane, and he is drawn away. That's due to the fact he's getting his tyres up to operating temperature, and he's able to use the effectively superior handling qualities of the Williams to draw away from Gerhard Berger. So Coulthard, let's just take a look. This is what happened. One of the Tyrrells got into trouble, and so did Olivier Panis in the Ligier. And in fact, both Tyrrells ended up hitting each other in that incident, in the dust cloud that was produced. I think the Tyrrell actually bumped partly over the curb and the gravel bed, but there we see the battle for the lead. Coulthard, Berger, Schumacher, Hill, Alesi, and Johnny Herbert's dropped back, but all of a sudden involved in a great battle with one of the 2 Jordans. I think it must be Eddie Irvine, perhaps, but we'll have to check that as they come through. David Coulthard now beginning to pull away just by a little bit and opening up the advantage over Gerhard Berger. Schumacher breathing all over the back of the Ferrari, looking for a way past. Then Damon Hill and Jean Alesi now closing up to this group. Yes, Alesi's broken free of that battle with Johnny Herbert and is clawing his way up to the tail of Damon Hill, and that will not be very comfortable for Damon Hill, because the Frenchman will look at any opportunity to find a way to squeeze past Damon Hill. And with Hill battling for the championship, Alesi doesn't care. He just wants to get to the front as quickly as possible.
So Coulthard already establishing the fastest lap of this race, but the gap between him and Berger certainly not anything he can relax about at the moment. Still the very early stages. You can see the gap between Jean Alesi, and then it looks like Eddie Irvine has got ahead, or is it Barrichello? Very difficult to see. We'll have to check that as they come round. No, it is Barrichello. We could see the orange crash helmet of Eddie Irvine some way further back, and the screen has been readjusted as well. They seem to miss out Barrichello for some reason on the computer for one lap there. He's now reinstated in his correct place, and he now is chasing after Alesi, but quite some way back. Berger looking to try and run down the young Scot, but he is quick off the parabolica. That's where his advantage appears to be lying to me. Gerhard Berger can't use the superior top speed down this long straight into the first chicane to full advantage. So Schumacher is now really looking to be the threatening one in this particular group as David Coulthard begins to pull away. Fastest lap again on that last lap, and where's the cameraman gone? We've lost the picture. Somebody's pushed the wrong button, but he's finally found it. There we had a quick shot of Jean Alesi in 5th place. Now watch his progress, because the way he's caught up to Michael Schumacher very wide on the exit of Lesmo 1 and almost got into the same kind of trouble. Luca Badoer and Damon Hill, and look at Alesi on the exit of Lesmo 2, running right out to the outer edge, almost dropping a wheel into the gravel trap. Damon Hill right behind Schumacher now. Is he going to have a little look into Ascari? No, decides it's not a good place to try. Well, he had a little bit of a chance to do things in Belgium 2 weekends ago, and Damon took quite a long time to get past Schumacher when Damon was on wets and Schumacher on dries. They're both on dries, so the battle is even, but Schumacher, as I said earlier, I'm sure has got the maximum fuel available in that car. Damon Hill may have slightly different strategy. So as they come out of the parabolica to complete another lap, it's David Coulthard leading. 4 laps completed as he crosses the line. Gerhard Berger in 2nd place. Then Michael Schumacher with Damon Hill breathing right down his neck. Then it's Jean Alesi with Rubens Barrichello still in 6th place. Look back and watch out for Hill and Schumacher. Well, I must say, David Coulthard's confidence is brimmed high because he's attacking those curbs like he did in practice. There is no residue of what happened in the first start of this race. This guy is back to the form we saw on Friday in qualifying, we saw on Saturday in qualifying. That incident is totally behind him, out of his thoughts, and he's edging away. He's now just under a second advantage over Gerhard Berger, who in fact has just now recorded the fastest race lap, and we wait to see what happens. Joka tapauksessa brittien antamat ennusteet voiton todennäköisyydestä tuolta Lontoosta kertovat, että Coulthardilla ja Schumacherilla pitäisi olla jopa 30% mahdollisuus voittoon. Hillillä 25% mahdollisuus, Alesilla ja Bergerillä noin 7% mahdollisuus. Ja otetaanpa nopeasti vielä se, että Lontoossa voittokertoimet Sumille, siis Schumacherille 1,8, Hillille 2,8 ja Coulthardille 4. Saamme varmasti tämän lähetyksen aikana myöskin tietää, mitä on Veikkauksen voittajavedon kertoimet. Odottelemme niitä, ja tässä näkyy 5 kierrosta täynnä. Kärjenjärjestys pysynyt muuttumattomana, paitsi Mika Häkkinen tavoittaa Barrichelloa. Jean Alesi köröttelee kylmän rauhallisesti tuossa omalla paikallaan 5. Hänellä on 3,5 sekunnin ero takana tulevaan Barrichelloon. Ja Häkkinen on sitten Barrichellossa aivan kiinni. Pieni hajurako heidän kesken siinä on, mutta nyt katsotaan myöskin, miten tämä kilpailu ratkaistaan. Varikkokäynneillä vai taistelemalla mies miestä vastaan? Niin kauan kuin tämä kärkiryhmä mahtuu samaan televisiokuvaan, niin on enemmän tai vähemmän turhaa puhua siitä, mitä nuo aikavälit heillä ovat, mutta todetaan, että kärkipari Coulthard Berger ajaa tällä hetkellä 1.28 kierrosaikoja. Schumacher ja Hill puolestaan 1.27,5, eli tuo taistelupari, maailmanmestaruustaistelupari ajaa noin puolta sekuntia nopeampia kierrosaikoja tällä hetkellä kuin kärkikaksikko, eli he ovat sen takia hyvin tuntumassa. Alesin aika on 28,5 luokkaa, samaten Barricellon ja Häkkisen. Sitten pitää mennä aina tuonne sijalle 10, niin kun kierrosajat putovat päälle 1.30. 5 kovaa miestä, ja niin kuin näkyy, Mika Häkkinen on Barrichellossa kiinni. Loistavaa, hyvä Mika taistele, ohituksia, mutta turvallisesti. Sieltä takaa tulee lisää taistelijoita, ja Mika Salo parantelee koko ajan, hän on 17, ja katsotaanpa nyt saman tien tulee tilanne
kun kierrokset täyttyvät. Nyt on ajettu kaiken kaikkiaan 6 kierrosta, Salo on 17. Tuo oli harmillinen pyörähdys Salolla. Hän ei ole kyllä aiemmin juuri virheitä tehnyt omasta aloitteestaan. On niitä toki sattunut, mutta nyt tuollainen pieni lipsahdus sattui samassa kohtaa, missä David Coulthard ajoi lämmittelykierroksella. Mutta Salolla se oli huomattavasti simppelimpi. Kuitenkin harmittavaa, että hän ei päässyt heti takaisin omalle paikalleen, vaan joutui laskemaan monta kuljettajaa editse ja ohitse. Salon ero kärkeen on puoli minuuttia ja totta kai se kasvaa, koska aamun lämmittelyssäkin Salon ero kärkeen oli 3 sekunnin luokkaa, elikin 3,5 sekunnin luokkaa, ja siellä on sitten Lavazzi. Lavazzi on pyörähtänyt tuossa pääsuoran päässä ja hänen kisansa ilmeisesti päättyy tuohon. Ensimmäinen varsinainen keskeytys, jos niin voidaan sanoa, koska jos emme huomioi noita miehiä, joiden autot särkyivät jo ennen kuin kilpailu varsinaisesti pääsi alkuun. Mikä tulee Michael Schumacherin tässä kolmantena ajavan ja Damon Hilliin, niin heillä on odotettavissa 1 pysähdyksen taktiikka ja silloin miehet haluavat pitää tuon näköetäisyyden ja tuntuman toisiinsa, varsinkin Damon Hill, joka ajaa tällä hetkellä Schumacherin perässä. Sen sijaan heidän edellään ajava Gerhard Berger tulee todennäköisesti tekemään 2 pysähdystä ja silloin hänen sallitaan ajaa heidän edellään. Sen sijaan David Coulthardin kohdalla tuo taktiikka saattaa olla erilainen kuin Damon Hillillä, mutta se vasta selviää myöhemmin. Jos David Coulthard tulee ajamaan tämän kilpailun läpi 1 pysähdyksen taktiikalla, niin tässä nähdyn perusteella hän on erittäin vakava voittajasuosikki siinä, missä kuka tahansa. Ja tässä entiset tallikaverit Martin Brundle ja Mark Landell taistelevat sijoista 10 ja 11. Ai, Gerhard Berger on siellä hiekalla. Bergerillä lipsahti pikkuisen, mutta hän hallitsi tuon tilanteen. Kyllä säikäytti varmasti pahasti. Ja takaa Schumacher liimautui entistä lähemmäksi. Ja Schumacher varmasti käyttää nyt tätä pientä hetkeä hyväkseen. Vai käyttääkö? Ei käytä. Jättää taas tuon raon normaaliksi. Hurjaa taistelua, mutta sieltä takaa tulee sitten Schumacherin pahin uhka. Hän on Damon Hill ja Damon Hill korostaa sitä koko ajan, että Schumacher tietää. Hän on Schumacherille uhka. Hill on se ainut, joka pystyy painostamaan ja tekemään loppukauden kilpailusta maailmanmestaruutta ajatellen jännittäviä taisteluja. Toivotaan, että se jännitys säilyy aivan viimeiseen kilpailuun asti Australian Adelaideen. 5 kilpailuahan vielä tämän jälkeen on ohjelmistossa, mutta niin kuin näkyy, tässä on järjestys. Ja onko Barrichello vielä 6. vai onko Häkkinen jo ohittanut? Ei vielä. Häkkisen ja Barricellon välinen ero on aivan marginaalinen, vain puoli sekuntia. Mutta näissä jännitysvaiheissa ja pieni tulostieto vielä tuolta Saloon liittyen, Salo 17. Hän ei ole pystynyt ohittamaan edessä ajavaa Areostallin kuljettajaa, mutta odotetaanpa pieni hetki, saattaa olla, että siitä tulee meille uutta tietoa. Samalla siellä oli hurja panikkijarrutus Martin Brundle, mutta ei kosketusta onneksi. Salo on 16, hän onnistui ohittamaan ja nyt sitten Padoerin perässä. Joo, ja aivan tuossa maalilinjan ylitettyä hän lähti ohittamaan myöskin Luca Padoeri, eli Salo todennäköisesti nousi nyt tällä kierroksella siellä 15. Kaiken kaikkiaan tähän uusinta starttiin osallistui 21 autoa, 3 jäi varikolle. Ja kovasti vatkaa jo David Coulthardinkin auto hänen käsissään. Takaa tulee Berger, Schumacher 3, Hill 4, Alesi 5, Barrichello 6 ja Mika Häkkinen 7. Tähän väliin me otamme jännittävissä vaiheessa pienen katkon ja toivomme, että mitään dramaattista ei tällä välin tapahdu. Jos tapahtuu, näette kaiken joka tapauksessa nauhalta. Wait to see. Well, it appears to remain around about the same amount of time, so the status quo is unchanged. And Damon Hill closing again up to the rear of Michael Schumacher. Of course, the problem for Damon Hill is how do you find a way past the challenger in the championship? And Michael Schumacher will be in no mood to say, well, there you go, Damon. Indeed not. We saw that, enough of an example of that in Spa, as Gerhard Berger
in second place, just sliding a little bit into that second chicane. Schumacher, then Hill. Alesi's dropped back a little bit from the group. He's 1.4 seconds behind Damon Hill. Barrichello is now a full 5.7 seconds behind Jean Alesi, and then behind Barrichello, still Hakkinen breathing down his neck. Johnny Herbert 8th, Eddie Irvine 9th, and Mark Blundell in 10th place. Well, up into Ascari again, and everything looks very much the same as before. Just that Damon Hill, again, under braking into that chicane, is edging closer to the rear wing of Michael Schumacher. But of course, running behind Schumacher and passing him and overtaking and racing is not necessarily the forte of Damon Hill. He's blindingly quick, but Michael Schumacher, considered the better racer, in terms of fighting, getting in there and defending and fighting for position, than the Brit. There you can see Hakkinen a little further back from Barrichello this time, with Johnny Herbert closing up, somebody running very wide. Mark Blundell on the exit of Saccari, and of course he's got Heinz-Harald Frentzen running him down, and he'll be aware that Frentzen is on a mission. You saw how aggressive but positive he was when he passed Martin Brundle into the chicane at the beginning of this lap, and I think Mark Blundell's going to get a dose of the same treatment very soon. Well, Ukko Katayama passed Olivier Panis on that last lap as well. This was the spin of Giovanni Lavaggi a little while ago. We've already seen his car being craned away and out of the race. Both Pacific sadly out of the race after Montermini out on the first start. But as I say, Katayama has managed to move ahead of Panis, with Mika Salo just behind Panis. So both Tyrrells, which were involved in an incident earlier in the race, they are both still running, and Katayama managing to find a way past the second Ligier. I'll have to say, John, both Ligiers in race trim seem to be struggling somewhat. Yes, they've been all weekend, and they've been expressing the problem of, if we run in a low downforce, set up the car is very difficult indeed, and they don't feel that they've all got the enough horsepower. Well, there is a problem. Is that a tyre failure, or is that simply just some fluid off the back? I don't know whether it was Panis or Martin Brundle, but one of the two Ligiers, there it is Martin Brundle. That looks like somebody's had contact, because that's the left rear has gone down. Martin Brundle stays off the line. He'll make his way eventually back into the pits, but really his Grand Prix, as far as picking up points, would appear to be well and truly over. David Coulthard fastest on that lap once again, a 26.936, the new fastest lap of the race as the fuel load continues to go down. Damon Hill sliding it a little bit into that first chicane, and it looks as though that he's trying pretty hard. We saw a moment ago him also coming out of Ascari, getting a little bit sideways. And he's really chasing after Schumacher, but of course the problem is to actually get past. Gerhard Berger, 2.8 seconds behind Coulthard now, with Schumacher, as you can see, just behind him. Then Damon Hill, and Jean Alesi once again has closed up a little bit towards Damon Hill. And there Martin Brundle, that rear tyre now completely disintegrating. But the worst thing of all is it's not only disintegrating, it's making bits of the bodywork and carbon fibre fall. Martin really should stop. He should pull over. That tyre is flailing around and it is damaging the bodywork. That carbon fibre is sharp as glass. It is being thrown all over the racetrack, and I just hope that nobody who is following gets some of that on their tyres, because that will just slice through a tyre so quickly. So more dramas for Martin Brundle as he tries to get back to the pits, but whether he will actually get back there now or not, I don't know. Well, the drama for me is not for Martin Brundle, it's in fact for everybody else who came around, because those are quite large chunks of bodywork being chucked onto the track. There we see the Ligier team, and there Martin Brundle. Mutta kärjejärjestys on pysynyt muuttumattomana. Coulthard kärjessä, hänellä on 3 sekunnin ero Bergeriin. Sitten Schumacher kolmantena, Hill 4, Alesi 5, Barrichello 6, Häkkinen 7 ja Salo parantelee. Hän on nyt 14. Ja näillä kierroksilla pitäisi ensimmäiset tankkausvaiheetkin tulla esiin, ja mikäli oikein olen tulkinnut, Tyrrell-tallin tankkaus tulee olemaan ihan joukon ensimmäisiä. Mika Salon pitäisi tulla kierrokselta 12 varikolle. Ja muutenkin kaikki ne tallit, jotka ovat ajatelleet suorittaa tämän kilpailun aikana 2 varikkokäyntiä, niin nyt lähestymme niitä hetkiä, jolloin nuo autot tulevat syöksymään varikolle. Ja Tyrrell-tallilta saamme tiedon mukaan Salon alkuperäinen suunnitelma oli se, että kun 12 kierrosta tulee täyteen, hän tulee ensin varikolle ja sitten Yukio Katayama 2 kierrosta myöhemmin. Ja näin siellä on Salo sisällä. Salon ensimmäinen visiitti varikolla, ja hän selviää aika nopeasti. No jaa, kyllä siinä aika kauan meni, 17 sekuntia, mutta turvallisesti jälleen baanalle. Mitään ei ole menetettävissä. Salo on haastajan roolissa vielä tänä vuonna.
kokonaisuudessaan Salon vierailu varikolla siitä, kun hän leikkasi tuon nopeusrajoituslinjan siihen, kun hän jälleen palasi radalle, oli 29,6 sekuntia. Ja 17 oli tuo vaihto varsinaisesti. Ja näin tulee Martin Brandel. Pystyykö hän jatkamaan vielä tuolla autolla? Se nähdään aivan pian. Näistä renkaista muuten tällainen kemiallinen pieni oppitunti. Toivon mukaan emme ole valtavasti väärässä, mutta olemme Tyrelliltä saaneet tuolta Goodyearin puolelta saaneet informaatiota tästä ilmasta, joka näihin renkaisiin pistetään. Se on typen ja hapen sekoitusta. 83%. David Coulthard menee sivuun. Oi. Ei muuta kuin hanaa vaan ja vetoa vaan. Pidä pykälä silmässä, kyllä se sieltä tulee. Hänellä oli jo aiemmin aikamoisia vaikeuksia hallita tuo auto, mutta kyllä hän tulee sieltä sittenkin mukaan. Ja näin Häkkinen nousee 6. Vaikka hän menettikin johtopaikan, niin voidaan sanoa, että eräänlainen Hannu Hanhi. Ja tässä muuten mitä tulee näihin auton maa-efekti- ja downforce-asioihin, niin nimenomaan silloin kun tullaan jarrutukseen, niin kokonaisuudessaan tuo vähäinenkin downforce, mikä saadaan olla minimaalisen pienillä siivilä, katoaa. Ja silloin on kyse ainoastaan siitä, että kummonen on tuo renkaiden ja asfaltin välinen kitka pitämään miehen radalla. Ja ilmiselvästi David Coulthard tuli tuohon jarrutuspaikkaan hieman liian kovalla vauhdilla. Gerhard Berger nousee kärkeen ja katsomo ulvoo. Forza Ferrari. Berger ykkösenä. Valtava meteli tällä lähtösuoran alueella. Se ei varmasti tämän metelin läpi kuulu sinne, mutta kansa huutaa. Täällä on noin 120, ehkä 100 000 katsojaa. Ja jos on sitten enemmän, niin voi olla sellaisia, joille pääsylippuja ei ole pystytty myymään. He ovat tulleet eri aitojen läpi eri kohdissa ja niin kuin näkyy, Mika on siellä 6. Mutta vielä tuo lause, joka jäi hiukan kesken. Renkaisiin pistetään 83% typpeä ja loppu on niin sanottua kuivaa happea. Tällä eliminoidaan kosteus pois, joka taas merkitsee käytännössä sitä, että rengas ei laajene lämmetessään. Tämä on informaatiota rengasvalmistajan puolelta, joka on ihan mielenkiintoista lisäinformaatiota Formula 1 maailmasta. Ja näin siellä on sitten, huidotaan kameramiehet sivuun. David Coulthard on tulossa ensimmäisenä sisään Williams-tallin ajajista ja nythän on ajettu kaiken kaikkiaan 14. 14 ajettuja, Coulthard tulee sisään ja kauanko tuo kestää? Kestää vähän liian kauan. Nyt tehdään enemmänkin. Hän ajoi vähän yli siihen paikan, mihinkä hänen piti pysäyttää tuo autonsa. Ja näköjään nyt on kyseessä ylimääräinen ja ennalta odottamaton varikolle tulo. Ja sen takia tuolla tutkitaan, ovatko nuo etupyörän ripustukset kunnossa. Voidaanko mies laskea uudelleen radalle? Ei hän voida. Keskeyttää. Ripustukset ovat ilmeisesti sen verran vääntyneet, että häntä ei lasketa uudelleen tuonne radalle. Siinä oli tallin toinen omistaja, tekninen johtaja Patrick Head. Katsi oli aika lailla alaspäin. Ykköspaikalta kun keskeytetään, niin se ei välttämättä ole kovin hyvä asia. Gerhard Berger johtaa kilpailua italialaiskatsomon edessä Monzan radalla. Tämä on mannaa. Ja kun tietysti vielä ynnäämme siihen se, että tämä on viimeinen kerta, kun Gerhard esiintyy Ferrarin ratissa italialaisyleisön edessä, ainakin tällä erää. Hänhän siirtyy Benetton-talliin, joka on brittitalli italialaisomistuksessa kylläkin. Ensi kaudeksi yhdessä nykyisen tallitoverinsa, italialaisten suuresti rakastaman ranskalaisen Jean Alèsin kanssa. Alesi 4, Barrichello 5, Häkkinen 6, hyvä Mika. Pidä Mika paikka, pidä paikka, Katajama 11. Ja Salo 17. Nyt odotetaan vielä tämä samalla kun Katajama on tullut sisään, 15 kierrosta on täynnä. Katajama kävi vaihdattamassa renkaat. Odotetaan tuo tilanne, miten Salon tiukka tilanne jatkuu. Hänhän kävi siis vaihdattamassa renkaat ensimmäisenä kuljettajana. Salo on 16. Hän on 16. Ja Katajaman visiitti kesti 37.48. Eli liki 8 sekuntia pitempään tuo kokonaisaika kuin Mika Salolla. Kierroksella ohitettavia tulee näkyviin. Schumacherille seuraavaksi Fortin-kuljettajan ohitus. Ja Fortin-kuljettajanahan siellä on Petro Diniz. Petro Diniz, jota nyt sitten Schumacher ohittaa.
ja on jo päässyt hänestä ohitse. Ja tässä Katajama keikkuu ensimmäisenä. Näin sieltä pääsee myöskin Hill ohitse ja pian tulee sitten Alesin ja Häkkisen vuoro. Barrichello edelleenkin vahvasti mukana Peugeot tallin kuljettajana, ei Peugeot talli vaan Peugeot moottorein varustetulla autolla. Painaa siellä hurjaa vauhtia ja hänelläkin on näytön paikka. Eddie Jordan on ilmoittanut, että mies on vapaa vaihtamaan paikkaa. Ja näin siellä sitten joutuu Katajama myöskin varvatuksi. Katajamaa kävi renkaiden vaihdossa ja nyt johtoasemassa oleva kilpailua johtava kuljettaja varvaa hänet kierroksella. Niin, tallipäällikkö Eddie Jordan on sanonut Barrichellolle, että olet vapaa mies siirtymään muille markkinoille. Mutta toisenlaista ratkaisua ei vielä ole sitten syntynyt. Eddie Jordan ilmoitti tänään ruutulipun haastattelussa, että ajajasopimukset selkiintyvät aika pian. Eddie Jordanin haastattelu nähdään sitten viikon kuluttua Monzan jälkilöylyissä ruutulipohjelmassa. Niin ikään silloin valotetaan vähän enemmän tätä Mika Salon kuviota, joissa tietyt asiat ovat loksahtaneet kohdalleen. Ja se asia on varmaa, että jos Prost ei tule McLarenille, Mika Häkkisen paikka Ferrarilla on selvä. Ai, siihen Katajama potkasi Damon Hillia aika pahasti ja Damon Hill joutui vetämään hätäjarrutuksen ja nyt siinä on se vaara, ellei Damon Hill pian pääse Katajamasta eroon, niin Michael Schumacher kasvattaa tuota rakoa hänen. Molempien on syytä kyllä tulla renkaiden vaihtoon aivan pian, mikäli käyvät sitten kahta satsia tai tulevat käymään kahteen kertaan. Tuo taktiikka kuitenkin ennakoi vähän sitä, että vain yksi kerta, niin kuin alussa tuli todettua ja Erkki kerroit, Hillin sekä Schumacherin kuvioon kuuluu vain yhden visiitin taktikointi. Mika Salo kertoi, että heidän on pakko käydä kahteen kertaan syystä, että polttoaine ei riitä. Tankki on yksinkertaisesti niin pieni, että se ei riitä, että vain kerran käydään tankkaamassa. On pakko käydä kahteen kertaan. Ja sehän on tällä kaudella täysin mahdollista. Tässä menee Jean Alesi, nimittäin polttoainetankkausten tullessa myös tallit ovat pystyneet sitten rakentamaan tuon tankin haluamille mitoille, miettien jokaisen kilpailun vaiheita ja taktisia kuvioita jo suunnittelupöydässä. Berger, Schumacher, kärkikaksikko, raivokasta taistelua. Bergerillä 2 sekunnin keula, Hillon 3, Alesi 4, Barrichello 5 ja Mika Häkkinen ottaa nyt varman päälle. Hän on 6 ja pisteitä on saatava tästä kilpailusta. Mika Häkkinen hän on maailmanmestaruus pistetaulukossa 5 pisteellään vasta 13. Viime vuonna samaan aikaan Mika oli palkintokorokkeella jo moneen kertaan. Monet muistavat viime vuonna Belgian Grand Prix, Mika oli jopa hopeatilalla. Eilen pitkä keskustelu Keke Rosbergin kanssa antoi valoa näihin viimeaikaisiin tapahtumiin ja Keke vakuutti kirkkain silmin ja raudan lujalla katseella, että tallin vaihdosta tai mahdollisista potkuista ei missään tapauksessa ole edes keskusteltu. Ne eivät ole millään tavalla ajankohtaisia asioita. Peter Collinsin, entisen Mika Häkkisen tallipäällikön Lotusajoilta kommentteihin paineensietokyvyn heikkenemisestä Kekellä oli vahva kommentti. Hän leimaa ne täysin pusit roskapuheiksi. Mikan paineensietokyvyssä ei ole tapahtunut mitään muutoksia, pikemminkin Rosbergin mukaan ja häntä lainaten. Mies on kasvanut entisestään, mutta tulokset ovat karua luettavaa. 3 keskeytystä avauskierroksella ja omasta syystä ovat tietysti hieman askarruttavia. Mutta nyt mennään. Uusi kilpailu ja uudet haasteet. Mika Salo hienosti kuvissa, joskin varvataan kierroksella. On syytä ajatella positiivisesti tässä vaiheessa. Mika Salo on Ferrari-kiinnityksessä mukana ja paikka on hänelle jo selvä. Mikäli Alain Prost ei tule McLaren tallin kuljettajaksi ja monet tahot tietävät kertoa, että McLaren ei ole niin hyvä ja niin valmis talli, että Alain Prost tekisi paluun Formula 1 kilpailuihin. Hän on itse korostanut moneen kertaan sitä, että jos hän tulee, kalusto pitää ehdottomasti olla voittajakalustoa. Siinä pöllähti jonkun auton moottorista todennäköisesti, mutta mitään savuavia koneita ohjaaja ei sieltä meille näytä, joten ilmeisesti se oli vain sattuman sumaa. Ja jos sitten käy niin, että Prost tulee, otetaan vielä tämä spekulatiivinen kuvio. Salolle on pedattu paikka Jordanin tallille.
Erittäin hyvä paikka, kun katsomme sitä, että Barrichello taistelee Peugeot moottorilla. Hän on 5. ja Eddie Irvine on 8. Jordan autot ovat vahvoja olleet tällä kaudella ja taatusti tulevat olemaan vahvoja myös ensi kaudella. Kehitystyö menee Peugeotin ja Jordanin yhteistyönä vahvasti eteenpäin. Tässä tilanteessa Mika Salo saa tuntumaan siitä, miltä tämä tuntuu ajaa kilpailun kärjessä, vaikkakin hän on joutunut jo antautumaan minuutti 20 sekuntia näille muille tässäkin kuvissa näkyville autoille. Ja siellä Schumacher heittää lentäen ohi. Schumacher on ilmoittanut myöskin, että vaikka hän toivoisi Kuosaasia parikseen ensi kaudella, ei hän millään tavalla ole myöskään Mika Saloa vastaan. Ja miksi olisi? Sympaattinen pellava pää Martinlaaksosta. Ilman muuta miellyttävä tallitoveri, mutta näin ajatellen Saloa tuntien ei missään tapauksessa myöskään liian nöyrä Schumacherin komentoihin. Hän tulisi varmasti tekemään hyvää jälkeä Ferrari-tallissa, mutta jätämme nämä arviot omaan rauhaansa. Palaamme niihin muissa lähetyksissä lähitulevaisuudessa ja aikanaan nämä asiat loksahtavat kohdalleen. Schumacher toisena ja Hill 3. maailmanmestaruustaistelussa. Tämä pari on se, joka ratkaisee kirkkaimman mitalin tällä kaudella. Schumacherilla mahtava johto. 66 pistettä. Takaa tulevalla Damon Hillillä 51 pistettä. Ja tuossa näkyvät kierrosajat. Viimeinen kierros ja paras kierros. Ensin paras ja heti alla sitten tuo viimeinen kierros tämän kärkikaksikon autoilla. Siltä näyttää, että tässä tulee mielenkiintoinen taktinen kuvio myöskin varikkovisitsien osalle. Eli nyt nähdään, vaihtuuko kilpailun kärjessä järjestys. Siellä on keskeyttäneenä Olivier Panis jää pois ja se tietää sitä, että Salo nousee jälleen pykälä, mutta Salo on tällä hetkellä 16. Viimeinen kierros 1.31. Tässä tulee uudestaan tuo Olivier Paniksen virhe. Sama juttu, Jarrutus. nimenomaan pito rataan katoaa sen jälkeen, kun auton vauhti hiljenee ja silloin ollaan ainoastaan kumin ja asfaltin kitkan varassa jonkin aikaa. Ja Olivier Paniksella se homma päättyy pyörähdykseen. Mika Häkkinen 6. tällä hetkellä ja Salo nousee sijalle 15, kunhan tuo Olivier Panis tuolta nyt putoo tuolta monitorista omalle paikalle. Mika Häkkisen ero kärkeen on 20 sekuntia. Se ei ole nyt aivan järisyttävän paljon, mutta edessä olevaan Barrichelloon se on 2,5 sekuntia ja takana tulevaan Johnny Herbertiin se on noin sekunnin luokkaa, joten aika lähellä kuljettajat menevät, ei huokaista vielä. Jännitetään ja katsotaan miten tästä tulee käymään. Bergerillä kärkipaikka edelleen, 21 kierrosta ajettu. Schumacher 3,5 sekunnin päässä. Mutta sitten näkyy tämän taisteluparin ero. Ja Hill rakentaa nyt koko ajan. Ja talli rakentaa varmasti varikolla. Kaiken on mentävä niin nappiin, kun se varikkovisitti tulee. Se on yksi paikka ohittaa Schumacher. Kilpailu lähentyy kohta puolta väliä. 22 kierrosta takana. 53 ajetaan kaiken kaikkiaan. Ja kilpailulle tulee mittaa noin 307 kilometriä kaiken kaikkiaan. Ja jälleen on hitaita autoja siellä pahasti. Gerhard Bergerin edessä, mutta samalla tavalla myös muiden edessä. Ja nämä kierroksella ohitettavat muodostavat, niin kuin on aina todettu, oman vaaramomenttinsa ja jännitysmomenttinsa. Bergerin ja Schumacherin välinen ero edelleen 3,5 sekuntia, mutta se nopeasti muuntautuu näissä ohitustilanteissa. Berger ajaa ilmeisesti Taki Inouen takana tällä hetkellä, tai onko tuo Massimiliano Papis? Massimiliano Papis, italialainen nuorista 83-senttinen mies, joka ajaa ensimmäistä kauttaan Formula 1 ja on nyt siellä edessä hidastamassa Gerhard Bergerin menoa ja hänen pitäisi päästä pian tuosta Italianosta ohi, jotta hän pystyisi säilyttämään tuon saman eron, mikä hänellä on ollut runsaat 3 sekuntia Schumacherin ja Hillin nähden. 4 kärki. Berger, Schumacher, Hill, Alesi ovat kaikki 4 sekunnin sisässä. 4,5 sekunnin sisään mahtuvat nämä 4 hurjaa. Ja se tietää sitä, että tämä on raivokasta, tämä on jännittävää taistelua. Nyt Taki Inoue on siellä Schumacherin ja Hillin edessä. Ja niin ikään siellä on myöskin Jean-Christophe Bouillon. Bouillon on siellä, mutta aika pian siellä on myöskin
Siellä on myöskin hyvin lähellä Frentzen kärkitaisteluista, mutta katsotaan nyt, miten tuo kilpailu etenee tämän joukon kesken. Schumacher ohittaa Inouen, takaa tulee myös Hill, joka ohittaa Inouen, aika paha tilanne. Tuossa aina on tuominen, molemmat ulos! Jälleen kerran Schumacher ja Hill! Molemmat ulos, pystyvätkö he jatkamaan, saavatko he autossa käyntiin, Häkkinen nousee tällä hetkellä neljänneksi. Eivät pysty, molemmat jäävät sinne. Ja tästä nämä miehet eivät voi kiittää ketään muuta kuin Taki Inouea. Valitettavasti Schumacher saattaa olla kyllä sitä mieltä, että Damon Hill teki jotakin, koska hän riensi välittömästi antamaan oman kommenttinsa Damon Hillille. Todella vihaisen näköinen saksalainen siinä juoksi välittömästi Damon Hillin luokse. Damon Hill ei tiennyt välttämättä, mitä siellä takana tapahtui. Inoue teki yllättävän liikkeen, joka aiheutti myöskin tuosta Bergerillä ja Alesilla kaksoisjohto. Ja nyt se tulee tuo tilanne. Selvästi tietysti liian kova tilannenopeus Damon Hillillä ja hän ajaa päälle. Kyllä. Selvästi liian kova tilannenopeus Damon Hillillä ja tulee päälle. Schumacher joutuu keskeyttämään ja tuo jännitysnäytelmä säilyy seuraavaan 5 Grand Prix-tapahtumaan. Siinä nuo veljekset menevät keskenään. Mytryssä suin. Siinä ei paljon lämpimiä ajatuksia vaihdella, niin kuin tapahtuneen viimeisen kisan jälkeen. Hill ohittaa ja siinä Ferrarilla on Schumacherin. kaksoisjohto ja kansa tulee hulluksi täällä. Ja mikä hienoa, että suomalaisittain Häkkinen on noussut neljänneksi. Ja nyt tulee tuo tilanne vielä. Hillin autosta katsottuna Inoue poukkaa tuosta noin äkkiä. Ja samalla siinä tietysti myöskin tuo, sanotaanko downforce, maa-efekti katoaa osittain Inouen lähtiessä edestä pois. Ja samalla tullaan myös siihen erittäin nopeaan kohtaan, jossa jarrutuksissa joudutaan taiteilemaan kielen keskellä suuta. Ja siinä Hill menetti autonsa hallinaan yksinkertaisesti. Auto ei pysynyt käsissä, jarrutus meni pitkäksi ja niin kuin näkyy. Kaksoisjohto, Maranello punaisilla ja Häkkinen neljäs. Salo on tällä hetkellä komeasti noussut jo 13. Hän on 13. Pientä matematiikkaa aina pitää laskea, koska tulosmonitorimme pitää edelleen tuossa mukana Schumacherin ja Hillin, mutta Berger johtaa Alessio toisena. Komeaa. Ja molemmat Williamsit pihalla. Siinä oli Frank Williamsin ilme sen näköinen, että hohojaa. Frank Williams ei tietenkään voi muuta kuin purra kieleensä. Hän on ajajasopimuksensa ensikaudeksi vahvistanut ja nyt sitten hinausmiehille tulee töitä. Täällähän on kaiken kaikkiaan, kun on Ferrarin varikolle. Ensimmäisenä tulee sieltä sitten Berger. Nyt on 24. Ja se viittaa siihen, kun 24 kierrosta on ajettu, että Gerhard Berger ja varsinkin tässä tilanteessa, hänellä on Alesiin nähden, Alesi siirtyi tietysti nyt kärkeen, mutta jos katsotaan Alesi ja Baricellan eroa, se oli noin 20 sekuntia ennen tätä hetkeä, kun Gerhard Berger meni varikolle. Heillä saattaa olla varaa käydä varikolla kahdestikin, jos vastaan pannaan sitten muut heitä eniten ahdistavat kuskit. Mika Häkkinen kolmantena, niin kuin näkyy. Berger jäi hänestä ja Bergerille merkataan nyt 5. paikka. Berger kävi siis varikolla vaihdattamassa renkaat, kun 25 kierrosta oli ajettu. Ja nopeus kaiken kaikkiaan oli 28,5 sekuntia. 28,5 sekuntia. Kerromme jälleen tuon monitorimme antaman lukeman näistä kokonaiskestoista, jotka eivät sinällään tietenkään ole koko totuus varikkokäynnin hitaudesta. Mutta järjestys on niin, että Jean Alesi johtaa yllättäen. Montrealin kilpailun ykkösmies nousee kärkeen, mutta tämä on tietenkin väliaikaista todennäköisesti, koska 13 sekunnin päässä on Baricello, 14 sekunnin päässä on Häkkinen. Voi olla vielä niinkin, että tässä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Siellä on Blandel ja siellä on Berger. Eli kyllä Berger on Blandelin edellä, mutta käsittääkseni hän on 6. tuossa tilanteessa. Ja Blandel ohittaa Bergerin tuossa tilanteessa. Oliko siinä jopa kahdenkeskistä taistelua? Nyt tulee Alesi kärkipaikalta. 26 kierrosta tulee täyteen. Alesi johtopaikalta sisään. Ja Padoero niin ikään sisällä. Ja polttoainetta pistetään nyt niin paljon, että riittää. Kilpailun puoliväli. Hieman alle puoliväli. 14,7 oli tuo aika. Katsotaan, Salon aika oli 17 sekunnin luokkaa. Salo 12 tällä hetkellä, mutta Salo tulee vielä toistamiseen varikolle. Baricello kärkeen, Häkkinen toisena. Ja nyt hurjaa taistelua Eddie Irvinin ja Gerhard Bergerin kesken.
Onpa draamaa. Jännittävä kilpailu ja Mika ei vaan Blandel. Blandel on sisässä 26 on ajettu. Blandel niin kuin Mikakin käyttävät tätä yhdenkäynnin taktiikkaa. 13,3 nopein visiitti. 26 otetaan Siinä on johdossa ajava Baricello ja takavaa niin Mika Häkkinen toisella sijalla. Kaiken kaikkiaan Alesi visiitti kesti 26 sekuntia, Blandelilla se kesti 25 sekuntia, Häkkinen hienosti toisena. Mutta tämä on, niin kuin laulu sanoo, vain väliaikaista. Häkkinen tulee kohta sisälle, veikkaisin, että tältä kierrokselta ja sitten katsotaan sen jälkeen todellinen tilanne. Mutta Salo keikkuu siellä mukavasti kärkimiesten seassa. Vähän tuulispäinen paikka siinä mielessä, koko ajan viheltää joku ohitse. Siinä on yhdellä auto ei vaan toimi. Ja siinä on Salon edellä Sauber-kuljettaja Jean-Christophe Bouillon ja eroa miehillä oli niin kuin tuo kummankin meille näytti. Ja tässä Rubens Barrichello tulee sisään varikoon. Ja Häkkinen siirtyy kärkeen, jos ei Häkkinen tule sisään. Häkkinen johtaa! Häkkinen johtaa tällä hetkellä kilpailua. 27 kierrosta ajettu. Mika Häkkinen johtaa. Mutta korostetaan edelleen, että tämä on vain väliaikaista. Yhdellä tankkauksella Häkkinen joutuu joka tapauksessa tätä kilpailutapahtumaa rikastuttamaan. Barricellon visitti kesti 15,6. 15,6 ja kokonaisaika 27 ja puoli. Samaa tasoa nyt suurin piirtein ollut muillakin, mutta 27. kierros mennään Mika Häkkisen johtaessa koko joukkoa. Ai, tämä on balsamia monien haavoille. Me kaikki epäuskoiset. Ja nyt siellä radalla on itse asiassa se mielenkiintoinen tilanne. Siellä ovat molemmat suomalaiset peräkkäin. Salo edellä ja Häkkinen hänen takanaan, mutta Mika Salo on jäänyt Häkkiselle tässä vaiheessa yhden kierroksen ja tuon verran, mitä tuo ero sen lisäksi näyttää. Ja Salo ajaa, niin kuin sanoit, siellä 11. Toivotaan, että Mika Häkkinen pystyy taistelemaan tänään täällä Monza-kilpailussa 5. paikassa ja pahasti Padoer ulos. Auto on romuttunut hurjan näköiseksi. Padoer pihalle. Hän oli Salon takana, joten ei auta Salon asetelmia millään tavalla. Nyt se tulee tuosta kantturan ylitse ja mennään lentäen. Kuljettajasta tulee matkustaja. Hän tulee vielä radan yli ja tänne kaiteeseen keula edellä. Tulee paljon roskaa ja sieltä tulee sitten, oliko niin, että Häkkinen tulee sisään, oliko siellä takana? Taisi olla takana äsken Häkkinen ja Salo, mutta he selvittivät tuon tilanteen. Ja Herbert siirtyy kärkeen. Häkkinen sisälle, hän johti kierroksen. Ja kauanko menee aikaa? 14,9. Aika nopea visiitti. Ihan sieltä kärkipäästä. Toivottavasti mitään ylinopeuksia varikolla ei tule. 27,8. Ja Häkkinen ottaa oman paikkansa monitorimme mukaan 4. Barricellon edelleen. Tämä olisi mannaa. Mutta nyt odotellaan kuitenkin ennen kuin nuolahtaa. Häkkinen 4. varikkokäynnin jälkeen ja tämä on hieno tilanne. Kärjessä Herbert, joka ei ole käynyt vielä renkaiden vaihdossa. Hän on ainoa kärki kahdeksikosta, joka vielä ei ole käynyt varikolla ja se on se syy, että Herbert ajaa tällä hetkellä kärjessä ja hän edessään painelee Mika Salo. Herbert johtaa kilpailua. Aika mielenkiintoinen tilanne. Mies oli yllätyksellinen tuolla Silverstonein kilpailussa, otti ja voitti, mutta niin kuin näkyy, Ferrari-kuskien takaa tulee sitten suomalaista väriä. Rystyset valkoisena. Vantaanlaakso, ei vaan Myyrmäen, Martinlaaksosta Vantaalta, läheltä Vantaanlaaksoa. Mies painaa ja tavoitteena maailmanmestaruuspisteet ja mahdollisimman iso saalis. Nimittäin korkealle sijoittumalla Häkkinen pystyy nousemaan aika nopeasti tuonne 10 sakkiin. Hän on 13. ja jos sanotaan nyt niin, että sieltä räpsähtäisi vaikkapa 4 pistettä, niin hän pystyisi nousemaan jo 8. Edellyttää tietysti, että tuo tilanne pysyisi muiden kohdalta samanlaisena ja eihän se välttämättä pysy. Alesi 2, Berger 3. Ja nyt tuleeko Herbert tältä kierrokselta sisään? Ajajapalkkioissahan on niin, että johtokilometreistä myös maksetaan. Paalupaikasta maksetaan, lähtöruuduista maksetaan. Ja totta kai lopullisten sijoitusten mukaan tulee kilahtaa tilille, tallin tilille tietty rahasumma. Ja sitten sopimusten mukaan katsotaan kuinka paljon kuljettaja saa sitä rahaa. Häkkinen 4. Häkkinen 4. ja 31 sekuntia Herbertistä. Eli kun Johnny Herbert tässä kuvassa tulee menemään varikolle,
niin Ferrari-kaksikko tulee ottamaan johtopaikan ja Häkkinen mitä todennäköisemmin 3. paikan. Sää on pilvinen edelleenkin tällä alueella ja lämpötila on 23 astetta, radan pinta 33 astetta. Elämme mielenkiintoisia vaiheita. Seuraatte suoraa lähetystä. Kauden 12 Formula 1 MM-osakilpailu ja Mika Salo nousee 10 joukkoon. Tässä näin, Mika Salo 10 sakkiin ja on 9. Mutta samalla Herbert sisään. Herbert tulee sisään, mutta niin taitaa tulla myöskin Salo sisään. Herbert johtopaikalta sisään, kun 29 on ajettu. Alkuperäisen Tyrellin suunnitelman mukaan Salo tekee 2 pysähdystä ja jos tuosta suunnitelmasta pidetään loppuun asti kiinni, niin Salo tulee ajamaan varikolle, kun kierroksia on ajettu 32, eli noin 3 kierroksen kuluttua. Aika hyvin meni, ei mitään ongelmia. 12,5 sekuntia ja niin kuin näkyy. Alesi kärjessä, Berger toisena. Hurja tilanne, mahtava tilanne. Voiko enää komeampi tilanne olla italialaisyleisön edessä? Tämän jälkeen kenelläkään ei ole täältä kiire pois, jos tässä järjestyksessä tullaan maaliin. Herbert tämän tiedon mukaan pitäisi tuon 3. paikkansa. Voi olla. Häkkinen olisi 4. 13,8 sekuntia kärjestä, mutta on pakko odottaa pieni hetki. Barrichello 5. Frentzen 6. ja ero näkyy siellä. On Barricellon ero Häkkiseen on 1 sekunti, hyvin pieni marginaalinen ero. Frentzen on 6. hänen eronsa sitten Barrichelloon on peräti 14 sekuntia, joten ainut jännitysmomentti on tietysti mitä tekee Barrichello. Löytyykö tuosta Peugeot moottorista enemmän potkua kuin Mercedes moottorista? Toivottavasti Häkkinen pystyy säilyttämään oman paikkansa. Ja ainakin mitä Jukio Katajamaan tulee, niin tuo Tyrellin taktiikka pitää paikkansa. Jukio Katajama kävi juuri toistamiseen varikolla, eli nyt hänelle on laitettu ne renkaat, jolla hän tulee ajamaan tämän kilpailun maaliin. Ja polttoainetta riittävästi. Tosin Katajama on tällä hetkellä sijalla 13. Hänen takaansa tulee ainoastaan 1 kuljettaja. Hän on Petro Diniz. Ainoastaan 14 kuljettajaa on mukana, kun kilpailu on karvan verran yli puolivälin. Ja Santos hymyilee. Ei ulkoisesti, mutta sisäisesti. Aivan varmasti on pakko olla tyytyväinen tuohon tilanteeseen, mutta mitään ei ole vielä kirjoitettu kirjan kanttiin. On pakko katsoa tämä kilpailu loppuun asti ja sitten katsotaan mikä on todellinen tilanne. Jean Alesi on M-pistetaulukossa 3. Gerhard Berger 6. Mutta ero kuitenkin Alesilla tuonne muumimpaan kärkeen, eli esimerkiksi Damon Hilliin, on liki 20 pistettä. Hän tavoittaisi tietysti Hilliä ja onnistuessaan hän voisi tulla myös taistelemaan maailmanmestaruudesta, mutta se vaatii paljon onnea. Ei ollut onnea mukana nyt sitten sen paremmin Hillillä kuin myöskään Schumacherilla. Miehet kolaroivat toistamiseen jo tällä kaudella ja saattaa olla, että kilpailun jyry joutuu antamaan pienen puhuttelun molemmille. Schumacherillaan on tietyllä tavalla ehdonalaisessa vielä tämänkin jälkeen 3 kilpailua, eli edellisen kilpailun hurja taistelu Hillin ajon estämisestä. Kilpailun tuomaristo Belgiassa langetti Schumacherille 4 kilpailun ehdollisen rangaistuksen. Jos vastaava toistuu, niin hänelle annetaan sitten 1 kilpailun kielto. Mutta tuo kolari kyllä oli kaukana Schumacherin syystä. Kyllä siinä Hilla jo aivan suoraan päin Schumacherin auton perään. Ja tässä tuo ennakkotaktiikka toteutuu. Eli Salo tulee toistamiseen varikolle. Sinne laitetaan juuri riittävä määrä polttoainetta nyt, jotta Mika Salo saa tuotua Tyrell-autonsa tuonne maaliin, jonne on vielä matkaa onneksi riittävän paljon, jotta hän pystyy jälleen ahdistamaan noita sijoituksia, joista mahdollisesti jaetaan pisteitä. Häkkinen 4. ja Salo lähtee varikolta hurjaan taisteluun. On 9. tällä hetkellä. Ja näyttää siltä, että Max Papis ei pystynyt ohittamaan Saloa tuon varikkovisitin aikana, mutta sitten on Bergerillä suuria vaikeuksia pyörä linkallaan. Häkkinen nousee 3. Häkkinen nousee 3. Joo, Berger joutuu keskeyttämään. Oliko siinä jonkinasteista draamaa tuossa ennen sitä? En nähnyt. Eikö sitä kuvassa näytä? Kuin renkaat olisivat olleet molemmat eturenkaat eri suuntaan tuossa jarrussa. Oikea tuossa näyttää oleva kohdallaan, mutta vasen vipatti aivan hervottomana. Ja nyt toivon mukaan löydetään tuo tilanne. Ja jotain on tapahtunut. Tuolla auto on panikkijarrutuksessa joka tapauksessa ja vasen etupyörä on hervoton. Joo, se on aivan ripustukset on rikki. Kyllä. Saattaa olla, että Berger ajoi tuon edellisen mutkan kanttarelin yli liian rajusti ja silloin etupyörän ripustukset eivät sitä kestäneet. Ja nyt Jean Alesi
on tekemässä sitä, mistä hän 2 päivää silloin sitten sanoi koko kansainväliselle lehdistölle, että hän ei toivo mitään niin paljon kuin että hän saisi voittaa viimeisen kilpailun Ferrarilla tämän katsomon edessä. Ja nyt hän on tekemässä sitä täysillä. Tekniikka sanelee paljon. Bergerin keskeytys oli yksi osoitus siitä, mutta ei tässä ihan kaukana olla siitä, että Häkkinen riemuitsee tänään palkintokorokkeella. Katsokaa mitä tulosluettelo kertoo hetken kuluttua. Tästä näin. Häkkinen on 3. Ja ei tiedä mitä tuolla kärjessä vielä tapahtuu kenelle tahansa. En sano sitä ääneen vaikka mieli tekisi. Katsotaan mainoskatkon jälkeen mitkä ovat tunteet. Frentzen 5. ja Salo on tällä hetkellä 10. Kierrosta ajettu. Alesi johtaa edelleen. Herbert toisena. Häkkinen 3. Mika pitää edelleen tiukasti kynsin hampain kiinni ja karvan verran tavoittaa edessä ajavaa Herbertia. Siellä on Mika Salo, vaan Katajama. Ei Katajama. Ja Alesi on varvaamassa häntä kierroksella. Johtava Jean Alesi Ferrarin autossa ja painaa siellä omassa ylhäisessä yksinäisyydessään. 8,3 sekuntia on ero Herbertiin. Toisena olevaan Benetton tallin kuljettajaa. Ja Mika Salo, hän on 9. 1 kierroksen jääneenä. Ja vain 12 autoa on enää mukana. Monzan rata kaikkine dramaattisine vaiheineen on verottanut raskaasti kuljettajia. Molemmat Williams-auton kuljettajat ovat poissa pelistä. Schumacher on poissa pelistä. Berger on poissa pelistä. Mutta mikä hienointa, 2 luunkovaa suomalaista on mukana ja Mika Häkkinen taistelee 3. tilasta. Näinkö on, että näemme Häkkisen tänään palkintokorokkeella? Emme mihinkään nyt usko, emmekä luota ennen kuin siihen tilanteeseen vasta kun ruutulippu heilahtaa. Ettei niin raskaasti petytä. Salo ja hänen takanaan on sitten Bujon. Saubertallin kuljettaja etsii Ford moottoristaan niin rajua vääntöä, että Yamaha Tyrian Nokia-auto saisi väistyä, mutta Salo pitää kynsin hampain kiinni omasta paikastaan. Bujon lähestyy ja varmasti tekee pienen iskun nyt. Salo katselee peileistä, että kummalta puolelta se tulee. Ja nyt se tulee ja laskeekin ohi. Siellä Heinz-Harald Frentzen, joka johtaa Saloa jo kierroksella. Eli minun käsittääkseni tuo oli Frentzen ja tuolta tulee. Ei ole kuin Bujon. Bujon on 10. ja hän oli ainoastaan marginaalisesti ohitse. Frentzen on 5. menee menojaan. Ja Bujon, pieni ranskalaiskuljettaja, Jean-Christopher sympaattinen, jota italialaiset eivät edes tunnistaneet, kun hän tuli Ferrarilla, ei vaan tuolla pikkuskootterillaan varikkoalueelle. Sen sijaan oli huvittavaa huomata, kuinka tifosot, joita on tuhansittain varikon porteilla, sankkana muurina, näkivät kuinka Mika Salo tulee sieltä. Huusivat hillittömästi, Häkkinen, Häkkinen, Häkkinen. Näin se tietämys on kovaa luokkaa täällä Italiassa. Häkkinen tulee sieltä. Ja Häkkinen tunnetaan hyvin. Barrichello ei saa Häkkistä kiinni. Voi kun nyt koneet kestäisivät. Ei tarvitsisi enää hirvittävän kauaa kestää. Kilpailulle ennakoitiin noin tunti 20 minuutin kestoa, eli 20 minuuttia vielä, niin ollaan viisaampia. Tasan tunti on nyt ajettu tätä kilpailua, ja ne, jotka ovat tulleet myöhemmin mukaan, todettakoon, että ensimmäisellä kierroksella, ensimmäisessä startissa tapahtui sen verran rajua kolarointia, rata meni tukkeeseen, kilpailu piti keskeyttää, ja sen jälkeen uusinta lähtö oli Suomen aikaa kello 16.25. Ja näin sitten mennään lähtö suoraan. Tiukka vasen. Olemme Max Blandelin autossa. McLaren Mercedes auto ja sitten painetaan vasenta oikeaa. Ja nyt lähestytään tai painetaan tätä Curva Grandea. Legendaarista radan osaa ja Berger katselee sieltä sivusta. Autoon tuli tekninen vika. Jotain siellä peräpäässäkin tapahtui. Auto ikään kuin putosi. Ripustukset tai jotain vastaavaa pettivät ja Bergerin matka katkesi kesken kaiken. Jean Alesi on kuitenkin johtanut tätä päivää ja tätä kilpailua jo pitkän aikaa. Herbert on toisena ja Häkkinen 3. Tässä näkyvät sitten miehen väliset erot. Siinä on tuo Tyrrell-auto Herbertin edessä ja Häkkinen tulee sieltä takaa. Turvallisen tuntuisesti on kaikkien välit kohdallaan. 13,8 sekuntia oli edellisellä kerralla Häkkisen ja Herbertin välinen ero. Katsotaan mitä se on nyt. Herbert menee siellä ja Häkkinen ohittaa tämän selostuspisteemme nyt.
14,7. Häkkinen on joutunut antautumaan hiukan. Baricello sen sijaan on jäänyt reilummin 5,3 sekuntia. Hyvin on pullatuunissa. Salo 9. Mikään ei olisi sen hienompaa. Salo on käynyt 2 kertaa varikolla. Ainoana mukana olevista kuljettajista 2 kertaa käynyt varikolla. Niin, mikään ei olisi sen hienompaa, kun Salokin pystyisi nousemaan vielä tuonne 6 takkiin, mutta kovin on pitkä ja ohdakkeinen tie. Hän on kuitenkin koko ajan kaventanut tuota eroa edessä ja vaan Max Papisiin nähden. Se oli muutama kierros sitten 7,5 sekuntia, nyt se on pudonnut 5 sekuntiin. Eli kyllä merkit viittaavat siihen, eli jos Salo pystyy tuota vauhtia ainakin nousemaan Papiksen ohi 8. Sitten on kuitenkin matkaa Mark Landelin, joka tällä hetkellä ajaa siellä 7. Nyt täytyy vähän odotella vielä sitä, että oliko Pujonin, onnistuiko se yritys. Sehän onnistui sen, mitä me näimme televisiosta, mutta pystyykö Salo kuittaamaan, koska edelleen monitorimme kertoo, että Salo on 9, Pujon 10. Mutta onko tämä vanhaa tietoa? Näemme, kun miehet ohittavat seuraavan kerran tämän maalisuoran, josta ajanotto nollataan. Pitääkö Salo edelleen kiinni tuosta 9. paikasta? Pitää. Pujon on 10. Kovaa taistelua siellä myös tuolla peremmällä. Tässä menee kilpailun 2. Benetton tallin Johnny Herbert ajamassa arvokkaalle paikalle kilpailussa tällä hetkellä hopeatilassa kiinni 2. Se vahvistaa sitä ajatustani siitä, että tuo Salon ohittanut kuljettaja, Sauber-autokuljettaja oli todellakin Heinz-Harald Frentzen, koska ainoastaan 7 kärkiautoa tällä hetkellä ovat samalla kierroksella. Sen sijaan 8. ajava Massimiliano Papis ja myöskin Salo ovat kärjelle jo kierroksen jääneenä. Ja täällä Jordan-tallissa ollaan valmistautumassa ottamaan miehiä sisälle, joka viittaisi siihen, että ainakin Jordan-tallin jompikumpi kuljettaja tulee tekemään 2 pysähdystä. Herbertin takaa tulee Yukio Katayama, mies, jonka tulevaisuuden suunnitelmissa on 3 vaihtoehtoa. Lopettaa, siirtyy Indyihin tai etsiä joku paikka. Ja Eddie Irvine keskeyttää sieltä 6. Se tietää sitä, että Salo on jo 8. Eddie Irvinea varten ei tarvitse enää tuolla varikolla olla valmiina. Sen sijaan Baricellolle todennäköisesti tehdään toista vaihtoa. Mitä ilmeisemmin ainakin siellä ollaan valmiina. Baricellon kierrosajat ovat putoneet huolestuttavan paljon. Vielä muutama kierros sitten hän käytti aikaa 1.27,5. Nyt viimeinen kierros ei aikaa peräti 1.33. Se viittaa siihen, että Baricellolla on ongelmia. Ilmeisesti renkaat ovat aivan loppu tai jotain vastaavaa. 12 kierrosta vielä. 12 kierrosta vielä. Ja noin 1.30 tasoa mennään per kierros, jos lähetysyksikössä halutaan tarkalleen katsoa, milloin tämä kilpailu on ohitse, niin sen siitä voi päätellä. Tiedoksi tämän illan ohjelmamuutoksista nyt, kun tämä kilpailu venähtää. Ruutulippu siirtyy omalta paikaltaan kello 18.30. Tulee siirtymään kello 20.30 ja alkaa Rooman Serifin jälkeen. Ruutulippu-ohjelmassa luonnollisesti on mukana tämän päivän tiivistelmät kaikessa rauhassa tehtynä ja myöskin suomalaiskuljettajien kommentit. Arvokkaat kommentit toivottavasti ja varsinkin siinä valossa, jos Häkkinen on tuulettamassa palkintokorokkeella. Siis Rooman Serifin jälkeen kello 23.20. Mainion isännän Kari Salmelaisen johdolla tulevat sitten tosi hemmot heti sen perään raikkaasti puolen yön tietämissä. Tällaista ohjelmanmuutostietoa tähän väliin MTV3-kanavalla. Ja siellä on sitten valmiina Eddie Jordan-talli ja Rubens Baricellolle odotetaan varikkovisiittiä kilpailujohtavaa Jean Alesi. Kylmän rauhallisesti 7,5 sekunnin erolla, mutta sieltä tulee Johnny Herbert. Näköyhteys miesten kesken säilyy. Jääkiekkoa tulee siis tämän lähetyksen perään. Normaali paketti, mutta hieman myöhemmin. Ja pandakarhut, vai oliko se pampukarhut, tulevat sitten jääkiekon jälkeen, joten perheen pienimmät, jotka nyt jännitätte tätä tapahtumaa, malttakaa hetki. Se oma suosikkiohjelma alkaa sitten jääkiekon jälkeen, ikään kuin siellä ruutulipun paikalla. 7 uutiset tutulla paikallaan. Häkkinen 3. 9,3 sekuntia enää Herbertiin eroa. Ero on kaventunut merkittävästi.
Mutta mikä on Salon kohtalo? Salo on 8. Eddie Irvine putosi tuosta välistä, Salo on 8. Ja ainoastaan 0,2 sekuntia Max Papista jäljessä, eli on vaan ajan kysymys, koska Salo tulee nousemaan 7. Sitten ollaan jo hyvin lähellä, että kolkutellaan pistepörssiä. 6 parasta saa siis maailmanmestaruuspisteitä. Ja nuo viralliset Veikkauksen voittajavetokertoimet Schumacherille ne olivat 1,8, Hillille 2,8 ja Coulthardille 4, mutta kaikki ovat valitettavasti poissa pelistä. Häkkisen kerroin oli, ja siinä Salo ohitti juuri Massimiliano Papiksen ja on tällä Hyvä. hetkellä siellä 7. Salo on 7. Loistavaa, hyvä Suomi, tämä on näköjään ainakin tässä vaiheessa Suomen päivä. En tiedä mikä se Mika Häkkisen kerroin, oliko se peräti 16-kertainen sijoitetulle panokselle, mutta mielenkiintoista nähdä. 10 kierrosta vielä. 10 kierrosta vielä ja nyt peukut pystyy jokaisessa kodissa suomalaisten sijoitusten paranemiseksi. Häkkinen 3, Salo 7. Häkkisen kerron 16,8. Erkki Vanhanen sieltä kertoo tilastotiedot tarkasti hanskassa. Ja mikä onkaan koko potti on 357 000 markkaa, joka varmasti on aika kohtuullinen verrattuna vaikkapa Jyväskylän rallin pottiin, joka jäi alle 100 000 per päivä. Mutta täältä tulevat sitten Mika Salo ja tällä hetkellä hienosti 7. Tekisi mieli sanoa vähän ilkeästi, että jos yksi putoaisi siitä välistä, niin Mika Salo on pisteillä. Ja niin ovat molemmat pisteillä, jos se putoaja ei sitten ole toinen Mika. Tekniikka on kovilla, mutta kuitenkin ilma on suosiollinen. Salo 7 ja renkaiden vaihdot ovat takana. Ne eivät tule pudottamaan Salon sijoitusta. Hän tulee varmana ja tyylikkäänä. Ajaa kovaa vauhtia ja tuossa näkyy sitten kilpailun kello. Ja mielenkiintoista on todeta se, että kaikki 10 000 katselijat täällä istuvat itse asiassa aivan kuin transsissa. Vielä kilpailun alkuvaiheessa, kun Ferrarit ajoivat kärjessä, niin liput liehuivat joka kerta ja huutovyöro oli vastaava tässä pääsuoralla. Nyt kaikki purevat alahuultaan ja nyrkit puristuvat tiukkaan puristukseen ja elävät kaikki siinä toivossa, että Jean Alesi auto kestäisi tämän kilpailun. Myös Barrichello keskeyttää, Salo on pisteillä. Barrichello oli 5, näin Salo on 6. Näin se napsahti ikään kuin pienenä ilkeytenä. Ja sieltä kärjestä putosi Barrichello. Harmillista, Jordan-autot ovat olleet vahvoja tämän viikonvaihteen aikana, mutta kuumuus on yksi tekijä. Täällä on radan pinta kuitenkin 35 tasoa ja ilma on 23-24 tasoa. Ihan hyvä keli, mutta kuitenkin aika lämmin osaltaan vaikuttaa autojen kestävyyteen. Ja toinen tekijä on se, että harvalla radalla ajetaan niin pitkiä pätkiä kuutosvauhinteilla kaasupohjassa, jolloin moottori joutuu äärimmäisen kovan rasituksen alaiseksi. Ja jos ei penit kestä, niin ne ei kestä ja näin kävi Rubens Barricellon Jordan Peugeot-autolla ja Barricellon matka päättyi siihen. Tällä hetkellä Alesi kärjessä, Herbert toisena, Häkkinen 3, 12 sekuntia Herbertistä. Frentzen Sauber-autolla noussut 4, 17 sekuntia Häkkisestä. Ja Mark Wandel toisella McLaren-autolla 5. ja Mika Salo tällä hetkellä 6. Ja mahdollisesti Jean Alesin on pakko hakea lisää polttoainetta. Ja tämä tekee tästä hurjan jännittävän, nimittäin Johnny Herbert kävi tankkauksessa. Johnny Herbert kävi tankkaamassa 29 ajetun kierroksen jälkeen. Eli siis kirkkaasti puolivälissä. Alesi kävi 26 ajetun jälkeen. Ja näinkö on, että polttoaine on loppumassa? Se tietää sitä, että Herbert siirtyy kärkeen ja Häkkinen siirtyy toiseksi. He eivät näillä näkymin tule tankkaamaan. Häkkinen kävi 28 kierroksen kohdalla. Ja Herbert kierrosta myöhemmin. Ai, tulee huikea tilanne. Näinkö tästä sittenkin tulee pieni pettymys italialaiselle tifosoille, Ferrari-faneille. Katsotaan mitä tässä käy, mutta käy jarrut kuumana. Palaako jo Alesin oikea takarengas? Vaikutti siltä, että jotkut tuleliaskat sieltä löivät ulos. Oikea takarengas on tulessa. Sieltä jarrut ovat ylikuumenneet. Mutta se oli raju jarrutuspaikka. Ei sieltä mitään savua tule. Mutta uusiutuuko tuo tilanne? Katsotaan nyt ihan kaikessa rauhassa. Jean Alesi johtaa kilpailua. Ja kurvaako hän nyt tämän jälkeen sisään? Kurvaa!
Alesi tulee sisään ja Herbert siirtyy kärkeen. Häkkinen ottaa kakkospaikan. Mika Häkkinen nousee toiseksi. Ja varmasti pitää tuo paikka, jos tekniikka ei petä. 13 sekunnin ero oli Häkkisellä tuohon kärkeen, mutta nyt Häkkisen ero kyllä yllättää yhtäkkiä. Sieltä tulee rajua savua, mutta mikä on, ai. Näinkö Alesi joutuu keskeyttämään? Niin on. Vielä ei talli näytä ainakaan lopettavan tähän. Kyllä kovasti taistellaan, mutta siellä on tulessa kyllä jarrupala. Ei onnistu enää. Ei onnistu. Alesi joutuu keskeyttämään. Mutta Häkkinen on toisena. Herbert on kärjessä ja ero kärkeen on 15,2 sekuntia. Nyt enää puuttuu sitä, että Herbert kupsahtaa tuolta kärjestä ja me juhlimme suomalaisvoittajaa. Kaikkien näiden epäonnistumisten jälkeen, mitä Mika Häkkisellä on ollut viime aikoina. Tämä on balsamia. Ja mikä hienointa, Salo on viidentenä. Mika Salo on viidentenä. Suomalaiset toisena ja viidentenä. Uskokaa tai älkää. Suora lähetys Monzan Grand Prixstä. Käsittämätön tilanne. Suomalaiset ovat maailmanmestaruuspisteillä korkeammalla kuin koskaan pitkiin aikoihin. Mutta pettymys on kova. Italialaisille tämä on ollut raskas päivä. Herkkua hunajata syötettiin lusikkatolkulla, mutta sitten kaikki romahti. Pohja putosi elämältä hetkiseksi. Maranellon kirkonkellot eivät soi tänään juhlan kunniaksi. Valitettavasti molemmilla kuljettajilla tekniikka pettää. Schumacher tulee tähän talliin vuodenvaihteen jälkeen. Siellä on paljon tehtävänä. Epävarmuus on riivannut Ferrari-tallia pidemmän aikaa, mutta nyt sitten on pantu kaikki peliin ensi kautta ajatellen. 100 miljoonaa markkaa maksetaan Schumacherille palkkaa ensi kaudesta, plus mainostulot ynnä muut, mitä kaikkia mahdollista Schumacherin kuvioihin liittyykään. Jotkut tiedot väittävät, että hänen ansionsa tulisivat olemaan 200 miljoonan markan luokkaa. Nyt näkyy tuo hidaste, siellä on selvät tulenliekit. Se ennakoi pahaa, mutta niin kuin monitori juuri hetkeä aikaisemmin kertoi, Mika Häkkinen toisena, Mika Salo viidentenä. Loistavaa, kestäkää. 47 kierrosta ajettu. Nyt on jännittävää, ajetaanko 53 kierrosta vielä tässä, tämän toisen lähdön, vai 52 kierrosta? Mitä ilmeisemmin 52 kierrosta on se oikea. Ja näin ollen vain 5 kierrosta olisi kestettävänä tätä hirvittävää jännitysnäytelmää. Suora lähetys Monzan Grand Prixstä, Italian osakilpailu. Kauden 12 MM-osakilpailu ja kyllä siinä oli Alesilla aikamoisia vaikeuksia pitää tuo auto jo omalla paikallaan. Ja osallistujia tuohon suureen suruun löytyy. Kyllä se on ehdottomasti masentava tilanne, siitä ei pääse mihinkään. Varsinkin kun tiedämme, miten suuresti jumaloivia italialaiset ovat juuri tätä tulenpunaista Maranellon Ferraria kohtaan. Kuljettajat ovat vain yksi osa, tärkeä osa tuota suurta huvia ja nautittavaa näytelmää. Frentzen on kolmantena, 13,5 sekuntia Häkkisestä. Häkkinen jää Herbertille koko ajan, 17,1 sekuntia. Näinkö on, että tämä mies, jolla ei ole sopimusta ensi kaudeksi, hän sai tavallaan kenkää Benettonilta, kun sinne tuli Alesi ja Bergeri ensi kaudeksi. Herbert näyttää jälleen kerran omistajilleen ja pomoilleen, missä kaappi seisoo, kun etsitään luotettavaa miestä. No, mennään pari viikkoa sitten taaksepäin, niin Spaassa oli kyllä aivan toisenlainen mies. Uhkui epävarmuutta, pyörähteli silloin ja tällöin. Ja häiritsi monien menoa, muun muassa Berger oli ihmeissään Herbertin pyörimisistä sadekelillä. Mutta nyt kun on kuivaa ja auto on säädetty nopealle radalle viimeiseen asti huipputrimmiinsä, niin Herbert menee menojaan. Ja mikä ilahduttavaa on se, että Mika Salo, joka tällä hetkellä on viidentenä, ei voi parempaa työnäytettä antaa parempaan aikaan kuin hän on tänään tekemässä. Varmaakin varmempaa. Miinustetaan se pieneksi piikiksi tuo spiraalimainen piruetti tuolla alkuosassa, jolloin hän pyörähti nopeasti hiekalla, putosi muutaman pykälän juuri siinä vaikeimmassa kohdassa. Siihen on varmasti jotkut järkevät syynsäkin etsittävissä ja Salo on oikea mies niistä kertomaan. Mutta joka tapauksessa vakuuttavaa työtä. Erinomaisen vakuuttavaa työtä. Koko tämä kausi ollut Salolta. Virheitä ei ole tapahtunut. Ne ovat olleet vain marginaalisia. 4 kierrosta vielä. Voi mikä jännitys. 4 kierrosta vielä. Häkkinen toisena, Salo viidentenä. Italiasta vastaavaa hurmosta olemme kokeneet
90-luvun alussa, jolloin J.J. Lehto, terveisiä Espooseen, terveisiä Julialle, yksivuotissynttäreille. J.J. oli kolmantena Imolan kilpailussa ja silloin Mika Häkkinen viidentenä Lotus-auton ratissa. Ja nyt Salo viidentenä, Häkkinen toisena. Häkkinen ei ole urallaan koskaan aiemmin yltänyt näin korkealle, mutta ei toki vielä ruutulippu ole heilunut. Koskaan aiemmin Häkkinen ei ole ajamalla yltänyt kakkoseksi. Kolmostiloja on useita. Belgiassa Schumacherin diskauksen myötä viime vuonna Häkkinen nousi kolmannelta tilalta toiseksi. Mutta nyt mies on ajamalla noussut. Toki niin kuin lajiin hyvin usein kuuluu. Muiden keskeyttämisten auttaessa Häkkinen on noussut toiseksi. Mutta voittoon Häkkisellä ei ole ajamalla mitään mahdollisuuksia. Ei edes tiukkaan vastukseen. 17,3 sekuntia on ero ykkösen ja kakkosen välillä. Herbertillä on turvallinen keula. Häkkisellä niin ikään turvallinen kakkospaikka. Takaa tuleva Sauber-kuljettaja Frentzen. Ei hänkään ole ollut palkintokorokkeilla tällä kaudella kertaakaan. Viimeksi 2 viikkoa sitten Belgiassa Frentzenille noterattiin paras sijoitus. Siellä hän oli 4. Mutta nyt Frentzen on niin ikään tekemässä ihmeitä. Torstaina allekirjoitettu jatkosopimus Saubertallin kanssa antaa lisäpotkua Frentzenille. Meno on huolettomampaa ja hän on kolmantena. Mutta mikä hienointa, vihdoin viimein Nokia Tyrell, auton kuljettaja Salo, taistelee maailmanmestaruuspisteistä. Siellä hän ajaa kuvan alareunassa ja takaa tulee kaukaa Max Papis. Arrow-stallin kuljettaja ja ero on kasvanut Salon ja Papisin välillä. Enää 3 kierrosta, kun Herbert ohittaa tämän paikan. Siinä näkyy tuo tilanne, kutkuttava jännittävä. Herbert, Häkkinen, Frentzen, Blandel, Salo, Papis. Onnenpäivä Suomelle toistaiseksi. Mutta vielä vedetään jarruja, vedetään henkselit tiukemmalle. Ei auta mikään, vyökireämmälle. Vielä on kaiken kaikkiaan 15 kilometriä. Tuskaisen pitkää, nopeaa, hidasta. 15 kilometriä. Sitten se nähdään. Miten tämä lopullinen tulosluettelo oikein muotoutuu. Tämä on ollut hurjan jännittävä kilpailu. Mika Häkkinen tulee tässä ja meno on maittavaa. Komeasti toisena. Kaukana epäonnistumiset toistaiseksi. Kaukana omat virheet ensimmäisiltä kierroksilta. Tänään annetaan anteeksi. Tänään uskotaan parempaan tulevaisuuteen oikein kunnolla. Häkkinen tulee ja on toisena. 17,8. Hän ajaa koko ajan. Saa lähestulkoon samoja kierroksia. Vain 40 erolla Herbertiin. Ja Frentzen 9,9 sekuntia. Ei hätää, ei hätää. Erot ovat turvallisia, kun vaan se perusrytmi säilyy. Ja meno on yhtä kovaa. Häkkinen toisena, Salo viidentenä. Unelmien päivä, uskomaton päivä. Monzan Grand Prix. Forza Italia, Forza McLaren, Forza Herbert. Katsotaan mitä tästä tulee. Häkkinen toisena, 9,9 sekuntia, mutta ero on sitä luokkaa, että näköyhteyttä ei näiden kaverusten kesken juurikaan pääse muodostumaan. Ei sen paremmin Herbertin kuin Häkkisenkään. Tämän jälkeen käsittääkseni alkaa toiseksi, ei vaan viimeinen kierros. Katsotaan onko niin. 51 kierrosta on nyt plakkarissa, 52 tulee täyteen. Oliko niin, että Häkkisen auto jo tuli kuviin tuolta? Epäilen, koska ero on 17,8. Liki parikymmentä sekuntia. Herbert tulee ja lähtee viimeiselle kierrokselle. Ja todella pitkälle kierrokselle. Mahtavaa työtä. Näinkö on finaaliläppi on, eli viimeinen kierros käynnistyy. Se käynnistyy myöskin Mika Häkkiselle. Viimeinen kierros. Mahtavaa työtä, loistavaa työtä. Tämä päivä muuttaa kaiken. Johnny Herbert, 31-vuotias kuljettaja, toiseen voittoonsa. 75. Grand Prix hänen urallaan. Ja samalla toinen voitto tällä kaudella. Hurjaa työtä, mahtavaa työtä. Ja Mika Salo edelleen komeasti viidentenä. Viimeiselle kierrokselle myöskin Salo. Mahtavaa työtä. 4 kuljettajaa mahtuu samalle kierrokselle. Nyt toivotaan, että kaikkien pelit kestävät. Ei olla enää epäonnisia eikä epäuskoisia kenenkään suhteen. Totta kai se polttoainepaus vieköön voi vielä loppua. Mutta toivotaan, että niitä viimeisiä hikipisaroita riittää siellä tankin pohjalla.
viimeiseen asti, viimeiseen mutkaan. Parabolika, joka taitetaan aivan viimeisenä. Ja tullaan ruutulipulle pitkälle suoralle. Siellä on kaikki jo valmiina, mutta nyt tulee tuo viimeinen pitkä suora ennen Parabolika mutkaa. Herbert 17,6, Häkkinen pahus vieköön vielä nipissi 10, mutta se ei auta tässä hirvittävässä taistelussa. Häkkinen toisena ja Frentzen kaventaa, mutta ei riitä, ei riitä! Frentzen on kolmantena, siellä näkyy sitten Blandel, kruunaa McLarenin päivän, mutta Johnny Herbert tulee ja voittaa! Maalissa Johnny Herbert, ehdoton yllätysvoittaja tänään Benetton autolla. Nyt ohjaaja Häkkinen kuviin, kansa vaatii. Häkkinen tulee, mistä tulee Häkkinen? Roikutaan ikkunasta täällä korkealla ja Häkkinen tulee ja ottaa kakkostilan. Hyvä Suomi, hyvä Suomi! 17,7 erolla. Mika Häkkinen urallaan ensimmäisen kerran ajamalla kakkospaikalle. Hyvä Suomi, hyvä Mika Häkkinen, eläköön McLaren. Ja sitten jännitämme Mika Salon tuloa. Pystyykö hän tuomaan autonsa maaliin ja ottamaan Tyrrell-tallille kauden ensimmäiset maailmanmestaruuspisteet. Ja ensimmäiset maailmanmestaruuspisteet myöskin itsellensä. Mika Salo, ja hän tulee Parabolika mutkasta, lähestyy lähtö suoraan ja tulee sitten ruutulipulle aivan tuokion kuluttua. Siellä menee Soni ja Mika Salo maalissa! Mika Salo maalissa viidentenä. Loistava päivä, hyvä Suomi, hyvä Suomi! Loistava päivä, uskokaa tai jälkää. Suomalaiset Monzan kilpailussa toinen ja viides. Mahtava päivä. Ei soiteta maamme laulua vielä tänään. Soitetaan se sitten, kun tulevat miehet palkintokorokkeella kaikkein korkeimmalle korokkeelle. Nautitaan ja iloitaan tästä tulosruudusta. Johnny Herbert voittaja, Mika Häkkinen toinen, Heinz-Harald Frentzen kolmas, Mark Blandel neljäs ja komeaa Mika Salo viides. Onnittelut Mika Häkkinen, onnittelut Mika Salo, terveisiä molempien kotiin sinne Vantaalle ja Tuusulaan, tai missä päin asuvatkaan Mika Häkkisen vanhemmat tällä hetkellä. Kiitoksia teille hyvät katselijat seurasta. Suomalaiskuljettajien kommentit, juhlavat haastattelut illalla ruutulipussa alkaen kello 23.20. Satelliittiyhteyksiä järjestellään kuumeisella kiireellä. Mika Häkkinen tänään toinen, Mika Salo viides. Riemuitaan koko Suomi, näkemiin Monza!